Palveluala on tulevaisuutta, Irjalle kerrottiin aikoinaan, ja luontaisia taipumuksia hänellä on runsaasti. No, Raimo oli jo pienestä pitäen järjestyksen mies, eivätkä näpit koskaan pysyneet erossa ruuveista ja muttereista. Paulin mielestä taas autot edustivat todella teknistä ihmemaailmaa, johon piti tutustua tarkemmin. Timo on sellainen kiva ja reilu tyyppi, koulukaverit sanoivat. Hänessä on kauppamiehen ainesta. Hyvä poika neuvomaan. Siksi he työskentelevät tänään Malmi-Veholla, ammattitaidolla ja innostuksella. Tavataan Malmi-Veholla. Palveluala on tulevaisuutta. Näin ajattelivat aikoinaan Irja, Raimo, Pauli ja Timo. Siksi he työskentelevät tänään Malmi-Veholla, palvelemassa asiakkaitaan ammattitaidolla ja innostuksella. Tavataan Malmi-Veholla.